Moi! Mä oon nyt lähdössä sinne tallille. Tää vähän veny tämä aika. Mun lähtee tallille joskus 9 jälkeen. Mä menen oikein tekemään aamutallin. Mutta sitten kun mun kaverikaan ei päässyt niin aikaisin, niin sitten mäkään en lähtenyt. Kello on nyt jotakin tasan 10. Joo. Mä menen nyt, odottakas hetki. Mun on aivan pakko tulla vessaan puhumaan, koska tossa hyörii kaikkia muita. Niin mä en jaksa selittää tossa eteisessä. Elikkä tallilla jotakin ehkä vähän siivotaan, jos siellä ei ole siivottu jo. Käydään tarhaan, vedet ja tällaisia perusasioita. Ja sitten mennään varmaan sinne maastoon käymässä. Ja sitten... niin, mitä mä en ole vielä sanonut. Sitten siellä on vähän jotain valmennuksia. Niin katsellaan varmaan niitä. Mulla on tosi hieno asu. Ihan tuosta rattaustushousta, mikä ei edes näy. Ja sitten tällainen, kuule toppaliiviäs tällainen. Joo, koska on tallihuppari. Mutta mä kuvaan sitten lisää tallilla.